Sähköurakointi Lasse Herrannen Oy on vakaa ja ammattitaitoinen urakointiyritys Uudellamaalla, Savonlinnassa ja sen lähiseudulla. Nykyaikainen tekniikkamme höystettynä alan oikeilla ammattilaisilla takaa aikataulussa pysymisen ja siistin työn jäljen, ilman jälkikorjauksia. Jos kaipaat todellista osaajaa, ota yhteyttä meihin. Asennamme pistorasioita, lämmittimiä, hälytysjärjestelmiä, sähköistämme loma-asuntoja, omakotitaloja, maatalouden rakennuksia, liikehuoneistoja ja teollisuusrakennuksia. Kiinnostuitko? Ota yhteyttä www.lasseherranen.com.